Eli mä oon Virpi Takkinen, Oulussa, Kastelin koulussa opettajana yläkoulussa. Opetan matikkaa, fysiikkaa, kemiaa ja valinnaista tietotekniikkaa. Mulla on tuossa valinnaista tietotekniikassa tehty useammanlaisia juttuja, mutta sitten Kodu on hirveän kätevä ollut aloittelijoillekin, eli siellä on älyttömän hyviä semmoisia tutorialia. Se kertoo valmiiksi se tutorial-ohjelma, että mitä oppilaan pitää seuraavana tehdä. Ja sitten kun oppilas tekee ne kolme eri tasoista tutorial-peliä, niin pystyykin sitten jo tekemään aika monenlaisia niiden avulla. Sieltä voi myös katsoa noista valmiista peleistä sitten sitä koodia, niin että voi rakentaa sitä omaa peliä sitten niiden avullakin. Eli oppilaat on pystynyt omia ideoitaan tekemään näkyväksi ja käyttää sitä omaa mielikuvitustaan, mitä ehkä noin yläkoululaiset ei aina ihan välttämättä lähde kovin helposti tekemään. Oppilaat halusivat oppia ja tehdä niin kuin vielä haastavampia pelejä kuin ehkä mitä olin ajatellut. Ja tosi monet halus haastaa itseään keksimään sen ratkaisun siihen ohjelman pätkään tai siihen ohjelmointiin.